Sikatervehdys. Tällainen iloinen uutinen tuli tässä näin, koska mä oon tätä storia seuraillut ja jonkin aikaa johtuen tämän jengin yksinkertaisesta härskiydestä ja kaikesta muustakin, että mitä meidän välillä sitten sen jälkeen on tapahtunut. Eli Vinkapitalaiset on vihdoinkin saatu syytteeseen. 600 epäiltyä ympäri Suomea ja 37 miljoonan niin kuin euron noi, vahingonkorvausvaateet koko jengin päälle. Mutta se mikä tässä on nähtävissä on se, että tämä ei oikeasti ole tarpeeksi. Eli tosi tosi suuri määrä ihmisiä on jättänyt niille rikosilmoituksen tekemisen pois, koska ne oikeasti luuli, että jotain tästä vielä seuraa. Niin kuin tästä, että vanha vinkapita ei mukaan olisi ollut rikollista toimintaa, ja se, että sillä uudella vinkapitalla olisi jonkinnäköisiä rehellisiä aikomuksia. Jos joku siellä vielä niin kuin oikeasti pitää kiinni tästä hemmetin utopiasta, niin uskokaa jo, tämä on ollut vaan ihan helvetinmoinen kusetus koko hommaa. Niin kuin se vanha vinkapita juttu, se on niin kuin jo niin astronomisesti pielessä, että ei mitään järkeä. Siitä on mun YouTube-kanavalla löytyy varmaan joku 5 videoa niin kuin tästä asiasta. Ja parhaiten ne löytää silleen, että laitatte Wishwinkapita niin kuin hakusanaksi tähän niin kuin YouTuben hakuun, niin sieltä löytyy niin kuin noita juttuja. Ja niin kuin tämä, mikä vielä on se, että siis tämä uusi Wishwinkapita-systeemi, niin niidähän piti tehdä silloin joskus kesällä, niin kuin puoli vuotta sitten lanseerata se joku nettikauppapaikka niin kuin erinäköiselle valuuttatreidaussoftille. Ja ainut mitä sinne on ilmestynyt, niin on MetaTrader 4, joka on silleen käytännössä, en muista onko nyt ilmassofta, mutta se on kuitenkin siis niin kuin saatavilla netistä muuallakin. Eli mitään niin kuin käsittämättömän mullistavaa niin kuin tässä ei ole tapahtunut. Ja silloin puoli vuotta sitten tämä jengi keräsi niinku varmaan jonkun niinku miljoonan niinku, tai parikin miljoonaa sillä, että niillä oli, mitäs niitä oli? Se oli 100 lipuilla 2000 ihmistä. Silloin se tarkoittaa niinku 200 000 euroa. Niinku, 200 000 euroa ne sai vielä sillä uudella systeemillä niinku raavittua jengiltä kasaan, ja ne ei ole niinku tehnyt sillä rahalla oikeasti yhtään mitään. Ei yhtään mitään. Siellä niinku nettisivuja ei ole päivitetty sen jälkeen, kun se on tullut se paska niinku voimaan. Niin hyvät ihmiset, nyt on semmoinen tilanne, vaikka se tutkinnanjohtaja silloin joskus kauan sitten sanoi, että ihmisten pitäisi tulla nyt esiin tästä asiasta, että se saadaan niinku tää kirjoihin ja kansiin tää niinku juttu, niinku tän vinkapitan suhteen, niin todellakaan se ei mene niin. Niinku esitutkinta jutut ja muut tällaiset näin oli siis se, että ne saatais kerralla hoidettua, mutta ne rikokset ei ole vielä vanhentuneet. Eli jos te koette, että teiltä on nyt viety rahat ja te ette silloin ollut tarpeeksi fiksuja, että olisitte nyt tähän ensimmäiseen aaltoon mukaan, niin tehkää se nyt, koska se juttu menee silti saman oikeusprosessin läpi ja te saatte teidän niin kuin ne vahingonkorvausvaateet menemään läpi. Siis please oikeasti tehkää nyt vittu niitä rikosilmoituksia, koska teidän pitää saada tämä asia niin kuin omasta mielestännekin niin kuin jo loppuun, niin kuin pois niin kuin päiväjärjestyksessä. Hyväksykää vaan se fakta, että teitä kusetettiin rankalla kädellä. Tehkää nyt oikeasti niitä rikosilmoituksia. Please. Olkaa niin fiksuja. Itse täällä aion jatkaa juhlimista niin kuin syytteen muodostuksen seurauksena, ja sitten sen jälkeen, kun ne tuomiot alkaa sieltä pikkuhiljaa niin kuin sodella, niin teen siitä varmaan vielä jonkinnäköisen follow-upin, mutta kiitoksia tästä. Morjens!